No niin, hyvää loppiaislauantaita täältä Metromanilasta Filippiineiltä Kaakkois-Aasiasta. Seuraa lyhyt Suomen uutiskatsaus sitten osittain 4. tammikuuta, osittain 5. tammikuuta 2019 lähteenä edelleen Ylen kotimaan uutiset, Helsingin Sanomat ja Ilta-Sanomat. Puhemies Paula Risikko. Rikollisten pysyviä oleskelulupia pystyttävä purkamaan helpommin. Rikollinen voi olla kansallinen uhka, olen samaa mieltä. Kun koti on kaukana, kolmen saamelaisen tarina ulkomailla asumisesta. Lumitaide kestää lyhimmillään ohikiitävän hetken. Katso, kuinka kävi järven jäällä piirretylle 100-metriselle metsolle. Jäikö juomaputki päälle lomalla? Alkoholista kieltäytyminen on tehty lähes mahdottomaksi, sanoo tissutteluun kyllästynyt kirjailija. Katso, miten hevoset iloitsevat pois heitetystä joulukuusesta. Kuusesta kalutaan kuoretkin. Veli-Matti Heinisuo seurasi sydän kylmänä, kun VHS-laitteita heitettiin pois. Aloitti transitillaan ikimuistoisen pelastusurakan. Uutissuomalaisen kysely pakkorokotuksille kannatusta. Pohjois-Pohjanmaalla ammutaan tänään ilotulitteet taivaan tuuliin. Sitten Seinäjoella, siis Etelä-Pohjanmaalla, evakuoitiin 17 ihmistä tulipalon takia. Nyt sitten tuonne Helsingin Sanomiin. Päivän timantti Ossi 16 voi ulkoilla vain erikoispuvussa, sillä auringon valo on hänelle tappavan vaarallista. Pääministeri Juha Sipilän kannanotto Oulun seksuaalirikoksista käännettiin Unkarin yleisradiossa raiskauksiin syyllistyneiden maahanmuuttajien puolusteluksi, eli Unkarin niin sanottuja valeuutisia. Toivottavasti ei ollut tahallinen käännösvirhe, koska muuten on kyllä jopa semmoinen diplomaattisen vastalauseen paikka, koska on vääristelty toisen maan hallituksen johtaja, siis pääministeri, näitä sanontaa. Olisikohan sitten herra pääministeri Viktor Orbánilla ollut tai hänen kannattajillaan ollut sormensa pelissä. Sitten kolme sairaalaan neljän auton kolarista valtatie 12 Lahdessa. Liikenne kulkee taas. Keskellä yötä alkava nuorten, siis poikien, jääkiekon maailmanmestaruusfinaali asettaa sporttibaarit hankalaan asemaan. Vain harva ravintola pitää ovensa auki nuorten leijonien kiekkojännäriä varten. Nuoret leijonat MM-finaaliin murskavoitolla. Sveitsi vaihtoi maalivahtia avauserässä. Varmasti kaikki odottavat, että tulee hankalampi peli. Suomen maalikarkelot aloittanut Pelicans hyökkää ja kääntää katseet jo kohti MM-finaalia. Se ei tule olemaan ongelma. Ei mahdollisuuksia Suomea vastaan. Sveitsin valmentaja harmitteli katastrofi alkua. Pronssipeliin löydyttävä tarpeeksi kiimaa. Sitten nuorten jatkuva häiriköinti ja ilkivanta pakottivat Mehdi Sarabin sulkemaan ravintolansa Laajasalossa, siis Kaakkois-Helsingissä. Sitten nuoret tulivat katuma päälle. No hyvä, että tulivat. Ennen 11 illalla luultavasti pääsen sisälle. Ammos Rexin jono kiersi lauantaina lähes koko Lasipalatsin ympäri. Koeajo uusi Peugeot 508 on melkeinpä kaunein auto, jonka kaupasta saa, mutta pystyykö sillä ajamaan Suomen talvessa? Asunnottomuus. Enhän mä halua dokata, siis juoda alkoholia, sanoo mallinakin työskennellyt Tuula Leppänen. Helsinkiin puuhataan asunnottomille alkoholisteille hoitokotia, joka toisi heidät tasavertaisina takaisin yhteiskuntaan. Ihan kannatettava hanke. Kuukausiliitekirjailija Katja Kettu kärsi hirmuisesta päänsärystä kuukausia ja sitten hän lähetti perheelleen omituisen viestin kirjoon Aija jotakin niin hänbään. Sitten BBC eli Britannian yleisradioyhtiö
Huuhkajien keskikenttäpelaaja bongattiin valokuvaan Glasgowssa, siis Skotlannissa. Glenn Cameron seuraksi uumoillaan skottijättiä. Krista Pärmäkoski hiihti neljänneksi Val di Fiemessä, kohensi sijoitustaan Tour de Skiin kokonaiskisassa. Sitten Ilta-Sanomiin podcast, miksi kaupunkilaisten pitää maksaa maaseudun sähkökatkojen ehkäiseminen. Ilta-Sanomat Norjassa, Blåbærfjellet, tunturin onnettomuus paikalla, vallitsee hiljaisuus. Jukka lasketteli toisella puolella laaksoa Norjan Tamukdalenissa, kun lumivyöry vei suomalaiset. Renault-kuski kaahasi Kuopiossa, siis Pohjois-Savossa. Jalankulkijat hyppivät alta pois. Poliisit yllättyivät katsoessaan autoon. Valtatie 12 Lahdessa ja Lahtihan sijaitsee Päijät-Hämeessä. Neljän auton kolari, kolme sairaalaa, liikenne kulkee taas. Poliisi löysi maastokätköistä autosta ja asunnosta liki 50 kiloa amfetamiinia. Kimi Räikkönen lähti Ferrarilta, lähetti vielä kiitokset tallin johdolle, olen hänelle paljosta kiitollinen. Hanoppi yritti estää häät ja romahti lattialle itkemään, asiantuntijalta yllättävä ehdotus tulehtuneiden välien korjaamiseen. Petri 39 ajoi 80 alueella 83 kilometriä tunnissa. Pian luukkuun kolahti poliisin tervehdys. Vastuu ottaa veronsa. Presidentti Sauli Niinistö puhuu tilanteestaan Ilta-Sanomien erikoishaastattelussa. Enintään tuntee vastuun jollakin tavalla lisääntyneen koko ajan. Se tietysti ottaa veronsa myös, presidentti Sauli Niinistö pohtii. Kuun lopussa Niinistölle tulee presidenttinä toisen kauden ensimmäinen vuosi täyteen. Ja no, Niinistö ottaa tämän presidentin viran vakavasti. Onhan hän kokenut ja vastuuntuntoinen poliitikko ja taitavakin sellainen. Hän pyrkii olemaan kansakunnan arvojohtaja sikäli, kun se on mahdollista. Että hän ei tyydy olemaan, mitä tulee hänen toimeliaisuutensa, pelkkä edustuksellinen hahmo, vaikka Suomen nykyinen perustuslaki on käytännössä parlamentarisoinut, siis siirtänyt eduskunnalle ja osin hallitukselle suuren osan presidentin alkuperäisestä vallasta. Et yhtenä poikkeuksena on se, että presidentti edellään päättää yhteistoiminnassa hallituksen kanssa Suomen ulkopolitiikasta, ja että hänellä on jonkin verran nimitysoikeuksia jäljellä. Ja sitten tosiaan tämä heikko veto-oikeus, jonka eduskunta saa tavallisten lakien kohdalla kumota yksinkertaisella enemmistöllä. Laura Santanen 36 jättää Suomen aina kun on mahdollista. Tästä syystä hän palaa kuitenkin aina takaisin. Sitten Anna-Maja 55 antoi kasvot köyhyydelle astuessaan Ylen lähetykseen toukokuussa, näin hänellä menee nyt. Iivo Niskasetta lupauksia herättävä hiihto Sotkamossa voitti 15 kilometrin kisan. Legendaarinen ruotsalaishiihtäjä huolestui Suomen tilanteesta. Tämähän on katastrofi. USA haluaa maksaa kalavelat Suomelle. Nämä 10 pelaajaa kohtasivat jo viime keväänä MM-finaalissa. UPM:n pois potkima luottamusmies koki hirveän tappion. Huippukorvaukset vaihtuivat yli 70 000 euron laskuun.